Saadaan kuulla tämä räppi ihan tässä ja suorana. Ja räpin tulee meille esittämään, eli voittaja on Esmael Rihia. Annetaan aplodit. Tupakoimisessa ei oo mitään järkeetä. Alalla polttaa seläminen sulle tärkeetä. Siitä ei koidu mitään muuta kuin pahaa. Ja joka päivä siihen kuuluu vaan rahaa. Jos tupakoiminen on cooli sun mielestä, toivottavalla sanotuksella voisin sua vielestä. Kuuntele tarkkaan, että se tupakka poistuu sun pielestä. Ja tupakan haju pois sun kielestä. Tupakka on myrkyllistä ja pahaksukee ollessa sut huono kuntoon pistää. Ja voit joutua teholle. Jotkut salee sanoo, että mä liioittelen. Vois multa kysytään, niin mä vähättelen. Koska tupakassa on niin paljon myrkyllisiä aineita. Seuraava tunnilla koijotin tupakka suhun, koska paineita. Tupakoimiseen ei oo mitään järkevää syytä. Onks se siisti, kun kaveri nurkan tarjokille pyytää? Onks se siisti, kun on lyhyempi elämä kuin muilla? Ja tupakkaa menee rahaa, niin elät pelalla puilla. Ostaisko askin vai ostaisko ruokaa? Näin maistuis tää ja ei kyllä tuokaa. Jos sä alat tupakoimaan, niin kaikki menee huonosti. Ja vaan sen takia, et kaveri kerran rööki osti. Ja pysyä maistaa, varoittelemässä syvästä huonoa kaistaa. Vähän ajan päässä sul tulee olla sairauksia ja huono kunto. Keltaiset hampaat ja huono omatunto. Toivottavasti kuuntelit loppuun asti. Ja otat tän räpin tosi vakavasti. Älä tupakoi, niin et saa takaa selkää. Ja sairauksista kuolemista ei sun tarvit pelkää. Kiitos Esmael, ihan mahtava. Ja nyt Jouko ihan ansautusti tulee sulle ojentamaan sieltä 500 €. Onneksi olkoon.